Hei vaan täältä Outi-verkkokirjastosta. Outi-verkkokirjasto on kaikkien Outi-kirjastojen yhteinen verkkokirjasto, ja se sijaitsee netissä osoitteessa outi.finna.fi. Sieltä löydät kaikkien Outi-kirjastojen aineistot. Verkkokirjastossa voit hakea tietoa esimerkiksi kirjan tai tekijän nimellä. Haetaanpa kirja nimeltä Yksi meistä on seuraava. Voit käyttää perushakua. Kirjoita kirjan nimi hakukenttään. Hae otsikoista. Tai voit valita alasvetovalikosta otsikko. Hae. Tarkemmat tiedot kirjasta saat klikkaamalla kirjan nimeä. Täällä on kuvaus tarinasta, tietoa genrestä, nuorten kirjallisuus ja jännityskirjallisuus, kuinka paljon kirjassa on sivuja, 362 sivua. Myös huomautuksissa on usein tärkeää tietoa. Täällä kerrotaan jatkoa teokselle, Yksi meistä valehtelee. Kirjan aiheet, eli asiasanat, löytyvät täältä listan loppupuolelta. Siellä on valheita, ystävyyttä, juoruilua ja salaisuuksia. Myös kirjan hahmot voivat olla asiasanoja. Kirjan saatavuuden voit tarkistaa saatavuustiedoista. Onko haluamasi kirja hyllyssä sinun omassa kirjastossasi? Jos kirjaston nimen vieressä on punainen rasti, se tarkoittaa sitä, että kirja ei ole saatavilla. Jos siinä puolestaan on vihreä ympyrä ja tieto saatavissa, kirja on lainattavissa. Mikäli haluat kirjan omaan kirjastoosi, voit tehdä varauksen. Kirjaudu sisään varataksesi. Silloin tarvitset kirjastokortin tunnuksen ja PIN-koodin. Samalla tavalla voit hakea tietoa tekijän, kuten kirjailijan nimellä. Kirjoita silloin hakukenttään kirjailijan nimi, esimerkiksi Kalle Veirto. Hae tekijöistä. Näin sait hakutulokseksi 57 Kalle Veirton kirjoittamaa kirjaa. Voit vielä rajata hakua. Rajaa hakua täällä vasemmalla ylhäällä. Aineistotyyppi kirja. 53 kirjaa. Ja vielä genre. Nuorten kirjallisuus. Seitsemäntoista hakutulosta, eli 17 Kalle Veirton kirjoittamaa nuorten kirjaa. Jos haluat muuttaa hakutulosten järjestystä, se tapahtuu näin. Järjestä, vuosi, uusin ensin. Näin saat kaikkein uusimman kirjan ensimmäiseksi listaan. Se on Oin ja hauskin kirja vuodelta 2020. Näin voit hakea tietoa kirjan ja tekijän nimellä.